vasen 4, jatkuu, vasen 2, aukee, kirraa, asfaltille, heti, pomppu, 70, vasen 3, sisältä, oikee 6, jatkuu, oikee 3, sisältä, 70, vasen 4, pitkä, kirraa 3, huomio huomio, vasen 1, sumppu, pomppu, oikee 1, 100, yli nypyyn, 70, oikee laita, heti, hyppy, oikee 4, heti, vasen 2, älä, sumppu, vasen 5, yli nypyyn, jatkuu, vasen 2, levenee, vasen 4, pitkä, 120, oikee täys, 140. Huomio, huomio, oikee laita, oikee 4, pidä, shikari oikeelta, vasen 5, 80. Oikee 2, pitkä, sumppu, sisältä, vasen 3, kirraa, sisältä, jatkuu, oikee 5, 50, oikee 6, 80, varo, oikee laita, jatkuu, shikari oikealta, vasen 4, sumppu. Tunneli, jatkuu, oikee 2, sumppu, 140, vasen tiukka, 100. Vasen 5, sisältä, narru, pomppu, oikee 5, heti, vasen 3, sumppu, jatkuu, vasen 3, oikee 4, yli nypyyn, oikee 2, kirraa, kirraa, sisältä, hyppy, 50, vasen 2, jatkuu, oikee tiukka, levenee, vasen 1, pitkä, pyöree. Oikee 4, yli nypyyn, 80, vasen 4, yli nypyyn, heti, oikee 5, sumppu, jatkuu, vasen 5, yli nypyyn, 140, oikee 1, pitkä, 180, yli nypyyn, vasen 2, jatkuu, vasen 2, 80, pomppu, 50, pomppu, vasen 5, 80, oikee 4, sumppu, vasen 3, pitkä, kirraa 9, oikee 4, kirraa, yli nypyyn, oikee 5, kirraa, kirraa, sisältä, vasen 4, vasen 2, sumppu, puoli pitkä, varo, ulkona, yli nypyyn, vasen 4, sisältä, 70, oikee tiukka, pomppu, 80. Vasen 3, sumppu, 70. Vasen 2, levenee, jatkuu, vasen 3. Oikee 5, heti, oikee 2, 60, yli nypyyn, heti. Oikee 5, vasen 5, 50. Vasen 4, pitkä. Oikee 2. Vasen 1. Yli nypyyn, heti. Oikee 1. Älä. Pomppu. Oikee 4. Yli nypyyn. Vasen 1. Heti. Oikee 1. Maali.
Mm-hmm.